tervehdys taas. Mä ajattelin aluksi, että mä en tee tämmöistä videoa, että mä niinku annan tämän niinku paskan oikeasti olla, mutta mä tulin siihen tulokseen, että kyllä mun on niinku vaan pakko tehdä video, kun tää June Suokko ja Tiina Viik ja Huovi Mäenpää, niin he niinku vaattelee ihan järjestelmällisesti törkeitä valheita niinku munhun liittyen, mun historiaan liittyen, mun tilanteeseen liittyen, mun keissiin liittyen, niinku, ihan niinku kaikkeen. Ja nämä oikeasti uskoo näihin omiin valheisiinsa. Mun on niin kuin pakko korjata näitä. Siis mä oon korjannut heitä jo siellä näiden YouTube-videoiden niin kuin kommenteissa, mä oon korjannut heitä jo Facebookissa, mutta kun ei mene jakeluun, niin ei mene jakeluun, niin ei mene jakeluun. Niin tehdäänpä nyt sitten tämmöinen pätkä, jotta niin kuin muutkin ihmiset näkee, että kuin oikeasti niin kuin, siis hohoja, tyhmiä ja valehtelijoita nämä kyseiset henkilöt on. Älkää luottako mihinkään, mitä ne sanoo. Nämä on niin kuin täysiä valepukkeja. Tämä tyyppi on mielisairasta. Tämä on taas skitsofreeninen tyyppi. Markus Jansson on paitsi lataa lapsipornoa, niin tämä on skitsofreeninen tyyppi. On mulla paljonkin muuta, mutta ehkä tuota psykoosipotilasta ei kannata nyt triggeröidä tämän enempää kuin se ei sitä. Ehkä jossain vaiheessa pistää ne suljetulle, niin se. Tämä tyyppi on mielenvikainen dorka, niin kuin ÄO, negatiivinen, mielenvikaisilla tyypillistä. Ja ongelma tässä tietysti on se, että kun puhutaan mielenvikaisista, niin tämä on vähän sama sana kuin rasisti, että nykyään sanot rasisti, niin se ei tarkoita mitään. Niin sama juttu mielenvikaisten kanssa, jos sä sanot jotain mielenvikaiseksi, niin se ei välttämättä ole, mutta tämä tyyppi on oikeasti. Eli mä oon skitsofreeninen, skitsofreenikko, hullu, mielenvikainen, oikeesti mielenvikainen. Sillä, että mä oon Junekseen näyttänyt jo, niin kuin itse asiassa ihan piruttani näyttänyt psykiatripaperit, jossa niin kuin todetaan, että mulla ei ole mitään psykiatrista sairautta, niin se ei tietenkään näköjään muuta tätä asiaa mihinkään. Hassusti, kun vähän hassulta se niin kuin tuntuu, kun tämmönen, itse on 10 vuotta, niin kuin suojatulla psykiatrian puolella ollut töissä ja niin kuin nähnyt skitsofrenia potilaita ja jne. Ja sitten joku tämmöinen niin kuin työtön pilveä polttava hamppi niin kuin nousta heittää, että ihan vakavaa naamaa, että tämä on skitsofreenikko. Ei tähän niin kuin voi oikein suhtautua vakavasti, mutta siis joku voi ottaa tämän vakavasti. Joku voi oikeasti uskoa tuota Junesta, että mä olen joku skitsofreenikko. Miksi Junes sanoo tämän tämmöistä paskaa? No siis sen takia Juneksen mielestä mä oon skitsofreenikko, koska mä oon niin kuin kumannut hänen väitteitä, hänen valheitaan niin kuin netissä, mitä hän on niin kuin heittänyt muusta. Mä oon kumannut niitä, iskenyt niin kuin sinne faktan perään, vinkit lainaus kaikki. Sitten mä oon skitsofreenikko. Mä oon skitsofreenikko, kun mä kumoin Junes Luokkan niin kuin ilmiselvät valheet netissä. Oikeasti. Hohoja. Tällä tasolla mennään. Ja pahemmaksi menee. On skitsofreeninen henkilö, niin se, kun se tarttaa, kun se puhuu Olavista, niin se tarttaa itseään. Joo, ja homoeroottisia fantasioita hänellä on. Mä puhun Olavista, mä puhun itsestäni. Ja mulla on homoeroottisia fantasioita. Okei. Tämä se. No, etkö siihen voi mukaan bannia tuota? No voitaisiin. Antaa sen purkautua, katsokko. Voitaisiin me bänniä, mutta sananvapaus. Ja silläkin on sananvapaus ja se muuta alkaa uhriutumaan. Ja sitten siinä on vielä se, että kun nämä tämmöiset epätasapainoiset ihmiset, semmoiset, että ne tarvii purkautumiskeinoja. Ja jos niitä ottaa pois tämmöiset mahdollisuudet purkautua, niin ei sitä tiedä, vaikka ne tekisi jonkun pommi-iskun johonkin tässä. No niin, nyt sitten vielä kaikkien alojen asiantuntija Tiina Viikkin toteaa, että mä oon epävakaa ihminen ja mä voisin tehdä vaikka pommi-iskun, jos Junes Luokka estäisi mun kommentoinnin tuolla. Ei tääkään varmaan tarvitse niin kuin ehkä sen suurempaa analyysiä, missä mennään. Sairauspäivärahalla ennen kuin pääsee kunnotusta. Ne, jotka uskoo tuon mytomaanin, skitsofreenin ja en nyt sano pedofiili, koska ei niille kuville runkkaaminen tee itse susta pedofiilia, mutta tuo tyyppi, niin sitä ei kannata uskoa.
Joo, ja Markus taitaa olla niin, niin syvällä noissa omissa valeissaan, ja niissä, mitä se keksii, että se alkaa itsekin uskoa niin. Niin, että... ja jolle hän uskoo, niin hän keksii lisää. Sitten niin. Hän uskoo itse. Se toistelee niitä valeita niin kauan, että se alkaa itsekin uskoa, niin se toivoo, että ehkä joku muukin uskoisi. Ja näin, se, se mytomania just on, että sinä, koska oma elämä ei ole tarpeeksi kiinnostavaa, niin sitä paikkaa lasten valeilla. Todettu fakta, että se on näin. Että se... Se on semmoinen mytomaani, eli henkilö, joka valehtelee koko ajan. Jos mä valehtelen koko ajan, niin uudestaan olisi aika helppo niin kuin osoittaa se. Jostain syystä yleensä ei ole tähän päivään mennessä osoittanut sitä. Mä oon kysynyt Facebookissa, mä oon kysynyt YouTuben kommenteissa. Ei tule mitään. Mä vaan valehtelen. Mutta kukaan ei osaa niin kuin sanoa, että missä mä valehtelen ja mitä ja millä perusteella. Mä oon vaan patologinen valehtelija. Yksi juttu tässä varmaan on se, että tosiaan niin kuin mä sanon, he on niin kuin heittänyt tämmöisiä ihan niin kuin hulluja juttuja niin kuin musta, ja sitten mä oon niin kuin puuttunut niihin ja mä sanon, että ei tämä homma ole näin, niin sitten he niin kuin kuvittelee, että mä valehtelen, koska ei he niin kuin voi käsittää, että he on väärässä, he ei vie niin kuin mitään tietoa tästä asiasta. Et mä nyt en sanoisi, että he on patologisia valehtelijoita, kun he niin kuin vale edellyttää niin kuin terminä sitä, että sä tiedät, että se ei ole totta. Nämä tyypit oikeasti uskoo, mitä ne sanoo. Nämä on oikeasti niin sekaisin, että nämä oikeasti uskoo kaiken, mitä ne sanoo. Edelleenkin, missä mä oon valehdellut? Missä? Kertokaa. Ei oo, ei tuu, ei näy, ei kuulu. Ja tuli heti nyt, kun hän sai tämän lapsipornokuvatuomion, niin heti muistui mieleeni. Se, mistä mä Jassolin kanssa tuli, meni niin kuin sukset ristiin vuonna 2007. Ei mennyt sukset ristiin 2007, vaan vasta sen jälkeen, kun mä oon puolustajamaan Seppo Lehtoa, Seppo Lehdon saamaan 2 vuoden 5 kuukauden oikeusmurhatuomiota vastaan. Silloin siinä oli Mäenpää napsahdit. Silloin. Mähän tein myöskin blogia 2010 alkaen oikeutta Seppo Lehdolle jne. Tämä oli se syy, minkä takia menin sukset ristiin. Ja tämä on semmoinen asia, josta muistat mainita aina ja kaikissa yhteyksissä. Kyllä se Markuskin oli niin hyvä, mutta se sen Seppo Lehdon kanssa se meni yhteen. Ja tämä viitti valehdella. Mä menin sukset ristiin Seppo Lehdon homma. Sun mielestä oli ihan ok, että Seppo Lehto sai oikeusmurhatuomion, mun mielestä ei. Sen takia meni sukset ristiin, älä valehtele. Hänen lausteen poikakorissa. Huom, painotan sanaa poikakorissa. Voi Olavi, kun se ei ole poikakoti. Se ei ole ollut poikakoti yli 30 vuoteen. Se on lausteen perhekuntoutuskeskus. Painotan, lausteen perhekuntoutuskeskus. Siellä on poikia ja tyttöjä. Ollut vuosikymmenet jo. Eli taas niin kuin tässäkin asiassa, Olavi Mäenpää valehtelee. Kattokaa netistä, älkää niin kuin uskoko mua. Auste.fi tai jotain. Kattokaa sieltä, lukekaa sen historiikki. Lukekaa sen puun historiikki, niin näette. Mäenpää valehtelee, minä en. Yllätys. Ja hän sai sieltä kenkää. Joo, sain kenkää tavallaan. Mun työsuhdetta ei jatkettu. Syy siihen ei liity kyllä mihinkään niin kuin tämmöiseen, mitä Mäenpää vihjaa. Se koko juttu on luettavissa mun blogista, niin mä kirjoitin sen jo silloin blogiini. 23. toukokuuta 2007 tämmöisellä otsikolla, kun koen työnantajani vainoa minua poliittisista mielipiteistäni johtuen. Eli homma oli se, että mä olin ehdolla vaaleissa ja mä olin jossain tämmöisessä vaalikoneessa, niin mä olin vastannut sinne, että mun mielestä kannabis niin kun pitäisi vapauttaa. Tämän takia mun sitten niin kun työnantajapuoli ei jatkanut mun työsopimusta, vaikka niitä olisi pitänyt jatkaa sitä. Ja niin kuin mä sanoin, älkää uskoko mua, lukekaa toi sieltä mun blogista. Ja jos ette usko siltikään, niin mä oon lisännyt sinne blogin loppuun itse asiassa nauhoituksen, jossa me käydään tätä mun työsuhteen loppumishommaa läpi mun työnantajan kanssa. Ja siinä on myös työsuojeluvaltuutettu ja henkilöstöpäällikkö ja kasvatusjohtaja paikalla. Te voitte niin kuin kuunnella sen läpi, ja mä oon siihen nyt tässä laittanutkin, että 19 minuutin kohdalla alkaa niin kuin kun henkilöstöpäällikkö puhuu siinä, niin silloin tulee se niin kuin fakta siinä, että minkä takia mut on sieltä erotettu. Eli taas kerran Mäenpää valehtelee ja puhuu paskaa.
Eli niin. Yllättyykö joku? En minä ainakaan. Taas paskaa. Valheita. Mä oon korjannut nämä kaikki, mutta ei mene jakelua. Netissä kannabiksen laillistamisen puolesta. Ei kukaan usko sun tarinoita. No, mutta kun se ei ole tarina, vaan sä voit mennä juurikin äsken mainitsemaani osoitteeseen, lukea sieltä sen jutun, varmistaa archive.orgista tai vastaavasta, että se juttu on ollut siellä jo 10 vuotta, kuunnella sen nauhoituksen jne. Ja mä oon Junes kertonut tämän kaiken sulle, ja sä et ole mennyt sinne, sä et ole lukenut sitä, sä et ole kuunnellut sitä, niin sitä silti intättää vaan, että no ei se ole niin, mä valehtelen, ei kukaan ei usko sua, ei kukaan usko sua. Lue se juttu, kuuntele se nauhoitus, ja lakkaa uskomasta Olavi Mäenpäätä. Oikein porno. Ja sä selitellään se sillä, että jos se kakara on 12-vuotias, niin silloin se ei ole pedofiliaa. Täh? Jos kakara on 12, niin se ei ole pedofiliaa. Siis... Tiina Vip väittää, että mä oon sanonut näin. Mä en oo sanonut näin missään. Jossain yhteydessä... Joku kysyi pedofilian määritelmää, ja mä kaivoin sen Wikipediasta lääketieteellisen määritelmän pedofilialle, joka on, että henkilö on niin kuin bla bla bla, pitkäkestoisesti tai pysyvästi niin kuin bla bla bla, seksuaalisesti kiinnostunut alemurrosikäisistä suvissa 12-vuotiaista lapsista. Tämä on niin kuin pedofilian määritelmä. Ei tämä ole niin kuin mikään niin kuin mun niin kuin käsitys, että tavallaan niin kuin, että on ok niin kuin nussia jotain 12-vuotiaista tai jotain, niin kuin, että se ei ole pedofilia. Niin kuin, ei tämä ole niin kuin mikään mun käsitys, ei tämä ole niin kuin mikään mun niin kuin näkemys asiasta. Tämä on pedofilian kansainvälinen määritelmä, jonka mä kerroin jollekin ihmiselle, kun joku kysyi sitä. Ja nyt Tiina Viik kääntää sen niin, että mä oon niin kuin sitä mieltä tyyliin, että 12-vuotiaista voi niin kuin nussia, että ei se ole pedofilia. Tai jotain. Niin kuin. Siis nämä on oikeasti, nämä on ihan sairaita. Nämä vääristelee kaikkea, mitä mä sanon. Ja sitten toisaalta ne ei niin kuin, kaikkea vaan tajua, mitä mä oon sanonut. Ne on niin tyhmiä, että ne ei ymmärrä, niin kuin, mitä mä sanon. Niin. Eli sitten tulee niin kuin tämmöistä ihmepaskaa. Yksi kysyy, että mistä on lähtenyt liikkeelle nämä väitteet 11-vuotiaista. Niin tämähän on, kun Jansson, ei kaikki sen kuvat ole 11-vuotiaita, että jotkut on 13-vuotiaita. Mutta tosiaan... Mutta eikö siellä ollut 9-vuotias poika ainakin? Ei kun 11 oli taas. Ei kun 9, Olavi sanoi. En ole 9-vuotiaita. Taas niin kuin Tiina Viik ja Olavi Mäenpää valehtelee, ei siellä ole mitään 9-vuotiaista. Voitte lukea, kattokaa mun blogista, siellä on ne kaikki poistutkintapöytäkirjat ja muut. Kyse oli 11-vuotiaista, mikä niin kuin nuorin kuva oli jonkun lääkärin arvion mukaan, mikä todennäköisesti on pielessä, mutta anyway. Ehkä pikkujuttu, mutta mun mielestä ei ole pikkujuttu, koska tämä on, niin kuin, tämä on niin kuin järjestelmällistä niin kuin valehtelua ja vääristelyä, mitä niin kuin Tiina Viik, Junes Okka ja Olavi Mäenpää niin kuin tekee. Tässä taas nähdään. He väittää pokkana, että se on noin 9-vuotiaan, että niin kuin lääkärien mukaan se on noin 9-vuotiaan kuvi, ei ole, se on 11-vuotiaan kuvi, mikä siellä niin kuin on ollut. No, miksi mä teen sitä sitten mekkaa, mitä se sitten on merkitystä, onko se niin kuin 11-vuotiaista tai joku vanhempi, niin kuin, no, se on niin kuin parikin itse asiassa merkitystä sillä, että ylipäätään mä puhun siitä asiasta, että näin. Ainakin osa, merkittävä osa todennäköisesti näistä kuvista on niin kuin todellisuudessa aikuisista. Yksi juttu on tietysti se, että se selittää sitä, miten nämä kuvat on voitu hankkia. Eli ne hankkiminen on ollut niin kuin huomattavasti helpompaa. Ne on vain niin alaston kuvia niin kuin nuorista ihmisistä, mitä on helppo hakea kuvien kuvahalla. Eli Rauman poliisi tai kukaan tämän avastuksen on tehnyt, niin sen ei niin kuin tarvitse nähdä paljon vaivaa niin sanotusti. Eli sen takia tässä on niin kuin se pointti. Toinen pointti on tietysti se, että jos nämä kuvat on yli 18-vuotiaita tai ei voida niin kuin osoittaa, että ne ei olisi, tai että ne olisi alaikäisiä, niin sitten myöskin tämä syyte menee nurin. Ja totta kai mä nyt käytän kaikki niin kuin tavallaan ohjenkorrit, mitä mulla niin kuin on tässä. Vaan niin kuin, totta kai mun kannattaa niin kuin käyttää sitä myös puolustuksena, niin että nämä kuvat todennäköisesti, ainakaan suurin osa niistä, mahdollisesti ehkä jopa kaikki, niin ei ole niin kuin edes lapsia esittäviä kuvia. Niin kuin, miksi mä en niin kuin vetoisi sellaisen, kun se on fakta? Ja se voi niin kuin pelastaa mut tästä niin kuin tuomiolta. Mut joo, tosiaan toi 9V, ei, kun 11V. Siinäkin taas väärässä.
Ensiksi se oli omista lapsista kuvia, kylpykuvia. Sitten se oli, ne oli jo täysikäisiä, ja nyt tämä on viimeinen. Tilanne elää. Tämä on yksi semmoinen juttu, mihin niin kuin nämä Tiina Viikit ja Junes Okkat ja muut on niin kuin viitannut, että mä vaihtelen, että mä oon muuttanut kertomustani. En mä ole muuttanut kertomustani niin kuin tässä, mä oon niin kuin muuttanut kertomustani tässä niin kuin jutun vaiheessa. Tässä on kyse siitä, että aluksi kun mä sain tietää, että sieltä on löytynyt jotain tämmöisiä kuvia, niin mähän en tiedä mitä kuvia ne on ja mistä ne on, miksi, en mä tiedä, enkä mä voi niin kuin tietää, koska ei ole mitään vapokuvia koneella. Ja silloin kun mä sit sain tämän tiedon, että okei, sieltä on jotain tämmöistä niin kuin löytynyt, niin mä arvelin, että kyse olisi niin kuin jotain mun muksujen tyvin kylpykuvista, ja voisi olla niin kuin tyhmyyttään tai pahantahtoisuuttaan niin kuin päätöys, että ne on vapoa, ja nyt sitten niin kuin hommaa selvitetään ja näin. No, sitten kun mä sain tietää, mitä ne kuvat on, sitten kun mä näin ne ekan kerran, poisikuusteuissa ne kuvat, mähän en ole saanut niitä kuvia, en silloin, en myöhemmin, en koskaan, tämäkin asia, että Junes Okka ei niin kuin ymmärrä, Junes Okka on vaatinut, että mä postaan ne nettiin, en mä voi postata, kun ei mulla ole niitä, eikä niitä saa postaa muutenkaan. Mutta joo, silloin kun mä sain ne kuvat ensimmäisen kerran käteen, ja mä muistin katsomaan niitä, silloin mä mielestä, okei, että ei nämä ole mun muksujen kuvia, että nämä on niin kuin ihan jotain tuntemattomia kuvia, mä oon niin kuin ikinä nähnyt elämässäni tämmöisiä. Ja no totta kai, kun mä sain uutta tietoa, että okei, kyse ei olekaan mistään mun muksujen kuvista, vaan jostain niin kuin mistä vapokuvista, niin totta kai mä päivitin sitä, mitä mä sanon muille. Niin kuin, eihän mä nyt rupea valehtelemaan muille siitä, että juu, siellä voi mun jotain lasten kylpykuvia, kun nyt kun mä tiesin, että mikä se fakta oli. Että ei tää kertomus niin kuin ole muuttunut, siis niin kuin mihinkään. Mä oon luullut aluksi, että siellä on ollut mun muksujen kuvia, ja sit kun mä oon nähnyt, mitä kuvia siellä on, saanut tietoa, niin mitä kuvia siellä on, niin mä oon kertonut, että aha, okei, siellä onkin tämmöisiä lopukuvia ollut. Ei tässä ole niin kuin mitään ihmeistä, niin kuin mun mielestä niin kuin mitään tarinan muutosta. Tai sitten tämä, että joo, mutta ne onkin niin kuin aikuisia niin kuin poron näyttöjä. No ei se ole mikään niin kuin ihme tarina. Ei se ole niin kuin mikään tarina, ei se ole niin kuin mikään irrallinen juttu tästä näin. Silloin, kun, siis väännetään nyt rautavangasta, silloin kun minä ensimmäisen kerran sain ne kuvat käteeni ja minä aloin niitä selaamaan, niin minä huomasin, että nämä eivät ole minun lapseni kyypykuvia. Minä huomasin, että nämä osa näistä kuvista saattaa olla vapoa, ja mä huomasin, että osa näistä kuvista on selkeästi sellaisia, että siinä on niin kuin aikuisviihden näyttelijä, siis aikuinen aikuisviihden näyttelijä. Ja kun minä tämän tiedon sain, minä toin tämän tiedon esille ja kerroin muille. Ei tässä ole mikään niinku tarina muuttunut. En mä ole niinku perunut puheita, vaihdellut. Niinku, en. Mä oon koko ajan kertonut niinku ne tiedot, mitä mulla on tästä jutusta. Jos se on jonkun mielestä niinku valehtelua tai tarinan niinku muuttamista, niin en mä tiedä sitten. Niinku, olisiko mun pitänyt valehdella, kun mä sain niinku uutta tietoa? En mä tiedä. Ilmeisesti. Mutta siis tätä mieltä nää on. Et tarina muuttuu, kun mä saan lisätietoa ja mä kerron ihmisille, niin mä muutan tarinaa. Tosiaan kartano ja sitten Pro-kulttuuralta ja Turun eläinsuojelun yhdessä kavaloitulla miljoonilla niin ostettu muutama asunto. Häh? Siis mä jossain yksityisessä tekstiviestissä mä niin kuin piruin sille siitä, että kun Pro-kulttuurassa ja eläinsuojeluyhdistykseltä, niin sieltä on ilmeisesti kavallettu 10 000 euroja kummastakin, niin mä piruin Mäenpäälle siitä kahdenkeskisessä viestissä, että no joo, että sä oot varmaan löytänyt niin rahoja käyttöä, että onhan sun nyt niin kuin Virossa ne pari asuntoa ja jne. En mä oon niin kuin väittänyt, että Mäenpäällä joku kartano olisi, en mä oon väittänyt, että hän olisi niin kuin jotain miljoonia kavaltanut, eikä mä oon itse väittänyt mitään tätä missään julkisesti. Että on taas. Päänpää valehtelee taas jälleen kerran. Murtautua ihmisten koteihin. Tämä on Murron yrityksen suunnittelu. Mahdollisesti semmoinen rikosnimike löytyy. Murron yrityksen suunnittelu niminen rikosnimike. Junes Okka mielestä Murron yrityksen suunnittelu niminen rikosnimike löytyy. Joo. Tällä tasolla mennään. Yllätyttekö? En. Minä ainakaan. Minä väitti mulle 5 päivää sitten, että sillä on ollut katkeamaton työura
15 vuoden työuran. Hän ei koskaan nostanut Kelasta mitään. Eilen tai tänä aamuna kello 8 maissa, niin se laittaa mulle sen psykiatrin lausunnot, jotka on Kelan lomakkeella, jossa se on ollut työkyvytön tammikuun ensimmäisestä 2015 viime vuoden viimeiseen. Niin tämä tyyppi on kaksi vuotta kuntoutustuella tai mikä hemmetti se onkaan. Mm-hmm. Sairauspäiväraha tai kuntoutustuella. Ja sitten se tulee uliseen mulle, että missä mä oon väittänyt. Jules, hyvä, jos sä joskus ymmärtäisit, mitä sulla kirjoitetaan. Edes joskus. Mut kun ei. Mä kirjoitin nimenomaan, että minä en ole ollut elämässäni päivääkään työttömänä, en ole nostanut päivääkään työttömyyskorvausta, en myöskään ansiosidonnaista, en ole nostanut yhtään ainoa euroa toimeentulotukea, enkä asumislisää. Tai siis asumistukea. Koskaan. Ja se pitää täysin paikkansa. En mä olekaan. En mä oo sanonut, että mä olisin Kelalta saanut koskaan mitään. Olenhan mä Kelalta saanut opintotukeakin aikana. Silloin kun mä opiskelin ja valmistuin. Toisin kuin sä, Junes Okka, jotka et taida ikinä valmistua sieltä. Mut, niin. Mut kun sä oot idiootti, sä et ymmärrä suomen kieltä, niin sä et ymmärrä suomen kieltä. Jos mä sanon, että mä en ole työttömänä, mä en ole saanut työttömyyskorvausta, en toimeentulotukea, en asumistukea, niin se tarkoittaa vain ja ainoastaan, että minä en ole ollut työttömänä, en ole saanut työttömyyskorvausta, en ole saanut toimeentulotukea, en ole saanut asumistukea. Se ei tarkoita mitään muuta. Onko tämä niinku oikeasti näin vaikea sulle ymmärtää? Joo. Sairausloma on ollut, saanut sairauspäivärahaa, saanut kuntoutustukea. Sairauspäiväraha niistä on ainoa, mitä saa Kelalta. Ja kuntoutustuen mä saan sitten Kevalta, joka on mun työeläketaho. Eli, no, niin kuin mä sanoin, mulla on täysin katkeamaton työrupeama takana. Yli 10 vuotta, 15 vuotta periaatteessa, jos lasketaan niin tota... Niin. Mä oon niin kuin koko aikuisikäni ollut töissä, paiskinut töitä, en ole ollut päivääkään sossupummina. Sitten mä työssä ollessani sairastuin, tai mun sairauteni niin kuin paheni merkittävästi. Pandemiksi rokote varmaan osa syynä siihen, ja sen takia olen ollut siitä lähtien työkyvytön. Tämä on se pointti. Mä en ole niin kuin joku niin kuin, työtön, niin kuin ikuinen opiskelija tai ikin niin kuin työtön hamppi, niin kuin sä, Junes, olet. Se tässä oli niin kuin se pointti. Mä oon paiskinut töitä ja sairastunut. Se on vähän eri asia kuin vaan niin kuin pummailla kotona ja poltella niin kuin pilveä. PS. Mitä vitun merkitystä sillä on, että se B-todistus on Kelan lomakkeen? Mitä se liittyy niin kuin siihen, että mä en ole ollut työttömänä? Enkä niin kuin... Oho, olisi parempi kuin ei vaan kysyisi eikä ajattelua. Jos se kone olisi sinetöity, niin se sanoisi, että joku muu on lavastanut sen. Se, joka tutki sitä konetta, niin se olisi lavastanut. Se sanoi, tai sitten sanoi, että jo käräoikeus lavasti sen, tai liskoihmiset lavasti sen, tai Putin hakkeroi sen koneen, tai se keksisi mitä tahansa tarinoita. Niin. Niin, joo. Jos tädillä on munat, niin se onkin setä. Niin, jos. Aina voi spekuloida. Niin. Sitä paitsi se tulisi jollain toisella nimimerkillä. Niin, joo. Voisihan mä toisella nimimerkilläkin kirjoittaa YouTubeen. Juu. Jos tädillä olisi munat, niin se olisikin setä. Hassusti muuten Junes Okka ja Tiina Viikni on jonkinnäköinen niin kuin paranoja tästä. Et kun siellä on monia, jotka on niin kuin kompannut mua näissä mun niin kuin vastauksissa heille, Niin Tiina Viikin ja Junes Okan mielestä, niin ne on kaikki jotain mun valeprofiileja. Tämä on tässä hauskaa. Itse asiassa tämmöinen sama valeprofiili pelko on Olavi Mäenpäällä. Että jos Olavi Mäenpäästä on niinku joku juttu jossain, ja sitten niinku tyvin niinku mä sanon jotain Mäenpäästä, ja sitten niinku siihen tulee vaikka 10 muuta ihmistä, jotka niinku komppaa mua ja silleen, että juu, että toi on niinku paikkansa, että just noin. Niin Mäenpääkin, josta meillä sen kaikki 10 on aina jotain mun valeprofiileja. Että tämä tuntuu olemaan ilmeisesti yleinen tämmöinen paranoja näillä ihmisillä, että ei he voi käsittää, että on ihmisiä, jotka on samaa mieltä kuin minä olen. Heistä on käsittämätöntä. Niin ja... Facebook-seinällä, niin
Miten tämä liittyy siihen, mihin tämä selittää? Tai mitä en tämä poliisi selittää? On yrittänyt siinä jutussa vastaa ketään. Se oli joku sekopää laittanut Junesin nimeä muistuttavalla nimellä kirjeen. Poliisi selvitti asian, ne totesi, että Junes ei ole lähettänyt sitä ja asia oli sillä selvä. Eikö tämä vajakki tajua, että jos poliisi olisi mut lavastanut, niin ne olisi löytänyt sen viestin mun koneelta. Tai ne olisi todennut, että joo, hän on lähettänyt. Mutta ne päinvastoin poliisi sanoi, että mä en ole lähettänyt. Mä itse asiassa sanoin, jos tarkkoja ollaan, että se juusuokkakeittiö on semmoinen lavastusyritys. Yritys. Mutta sinänsä aika pitkällähän sekin meni. Että ylipäätään se, että poisi lähtee niin kuin jonkun ihan niin kuin hämärän käsittämättömän niin kuin sähköpostin niin kuin vuoksi jonkun ihmisen kämppää ratsaamaan ja viemään kamoja ja niin kuin kuustelemaan sitä, niin kyllä se jo kertoo, että siellä on niin kuin kussuhomma aika pahasti. Et kyllä se on ihan yhtä lailla vainoa lavastusyritystä kuin tämä muunkin juttu. Tietenkin se Juneksen juttu ei johtanut syytteeseen eikä tuomioon, mutta ei se silti muuta sitä asiaa, että kyllä poliisi teki sen aivan tietoisesti tämän homman. Ei se ole mikään vahinko, että meni Junneksen luo. Markuksella on se teoria, että sä et ole riittävän tärkeä. Sä, että Markus on niin tärkeä mammukriittisessä skeneessä, että se pitää olla vastaan. Mutta esimerkiksi sinä tai Tynkkynen tai Hakkarainen tai kukaan muu tällainen, te ette ole riittävän tärkeä, että se te pitäisi vastaan. Niin. Miksi poliisi ei lavastaa Jussi Halla-ahoa? Niin. Niin, miksi ei ole lavastettu Jussi Halla-ahoa? Junesuokkahan vähän yritettiin. En mä tiedä. Tai sitten Rauma on vaan kusipäisemmät poisit kuin muualla. En mä voi tietää tällaista. Siis mä oon aikamoinen perskärpäinen ollut viranomaisille kyllä. Mä oon niin kuin tehnyt niistä valituksia ja tuonut niin kuin esille niitä kaikkia niin kuin hulluksia, mitä ne on tehnyt tai jättänyt tekemättä ja niin kuin toiminut. Et siinä määrin niin kyllä meikäläistä aika monet viranomaiset aika paljon vihaa, varsinkin sen takia, kun mä niin kuin ihan avoimesti kerron näistä kaikista jutuista. Junesokat ja Jussi Halla-ahot ja vastaavat, ei he niin kuin tältä voi kiusaa viranomaisille. Ne vaan laittaa jonkun paperi, menee johonkin ja pyytää jotain, mutta sitten se on niin kuin siinä. Ei ne niin kuin vittuile, ei ne niin kuin tuo niitä, nostaa niitä juttuja esille ja niin kuin puhu niistä niin kuin mä teen. Et siinä on varmaan niin kuin yksi syy. Toinen syy on se, että just tämmöinen niin kuin lapotuomio, niin no, muu on pari vasta. Onko miettinyt, miten hyvin tämmöinen niin osuu ja uppoo siihen? Jos jollain Junesuokkalla olisi niin kuin, myötys niin kuin jotain niin kuin lapoa, niin ei se, niin kuin, ei se niin kuin vaikuta. Juneksella ei ole mitään lapsia. Mutta esimerkiksi mun tapauksessa niin tämmöinen tuomio niin se voi helposti vaikuttaa sit esimerkiksi tapaamisoikeuksiin ja huoltajuuksiin ja muihin tämmöisiin. Et kun eksä sitä alkaa vetämään niistä naroista, kun tietysti haluaa sitten näillä asioilla tehdä hankaluuksia ja ne saa siitä sitten hyvän tekosyyn. Niin tämmöinen tuomio, niin kun se uppoo munhun oikein hyvin. Musta, että kun on terveysalan henkilö, sairaanhoitaja, niin se uppoo niin kuin vielä paremmin, että eihän kukaan ota semmoista niin kuin töihin. Sitten jos sä oot joku niin kuin ohjelmistoalan tyyppi tai joku, niin eihän ketään nyt kiinnosta, niin onko sulla joku lapotuomio, jossa eihän ne kiinnosta. Mutta jos sä oot sairaanhoitaja, niin se kiinnostaa. Että tämä lapotuomio, niin kuin tämä osuu ja uppoo niin täydellisesti kuin olla ja voi. Mutta niin kuin sanon, en mä perimmäistä tiedä, miksi niin kuin mun on tähän niin kuin valittu kohteeksi. En mä tiedä, en mä voi tietää. Sillä jos mä tietäisin, niin tämä koko juttuhan olisi ratkaistu jo. Mutta sen mä haluan sanoa, että tämän jutun myötä mun on ottanut yhteyttä monet ihmiset, jotka on kertonut vähän samanlaisista tapauksista, mutta ylipäätään sellaisista tapauksista, joissa poliisi on niin kuin selkeästi ja törkeästi valehdellut ja niin kuin väärentänyt asioita, väärentänyt kuustelupöytäkirjoja, väärentänyt niitä sisältöä, väärentänyt todisteita, sanonut jotain, seuraavassa käänteessä kirjoittanut jotain ihan muuta. Kaikkea niin kuin tällaista niin kuin ihan niin kuin hämärää poliisitoimintaa. Ja mä oon tosiaan saanut yhteydenottoa lukuisia ihmisiä, jotka kertovat, että hei, on ollut tämmöinen samantyyppinen tilanne. Ja tiedän myös yhdestä tapauksesta, jossa on henkilön koneelle lavastettu lapsipornoa sen takia, että eksä sai siitä sitten hyvän syyn erota ja muksujen huoltajuuksia ja muita. Näitä tapauksia on. Jos Junesokka ei tiedä niitä, niin se on sitten hänen ongelmaansa. Mä tiedän. Ja mun on ottanut ihmiset yhteyttä just sen takia, kun mä oon alkanut puhumaan näistä. Että en mä ole ainut.
En mä ainut. Suomen poliisi ei ole niin sellainen luotettava kuin moni haluaisi uskoa, että se on. Kyllä Suomen poliisi vetää mutkia suoriksi ja järjestelee juttuja ja papereita ja väärentää ja hukkaa ja kadottaa ja lisää, mitä niin kuin vaan kuulonkin tarve vaatia. Se keksisi mitä tahansa tarinoita, koska sille ei mitään intressiä myöntää, että ne kuvat löytyi sen koneelta, koska kiistämällä niin se voi ylläpitää tätä sen luomaa virtuaalitodellisuutta, jossa mitään ei tapahtunut, vaan se on uhri. Siis miten niin kuin minulla ei mitään intressiä lopettaa? Niin kuin, päinvastoin minun niin kuin intressiä olisi, että mä en olisi koskaan edes aloittanut tästä koko asiasta niin kuin puhumista. Olisin vaan niin kuin kuitannut tämän just jollain, että no oli nyt sellainen välimuistiin, nyt oli tallentunut jotain niin kuin kuvia, että semmoinen voi käynyt kenellä tahansa, että joo, että shit happens, niin kuin jatkanut eteenpäin. Niin kuin, en mä, niin kuin, mä en niin kuin tavallaan voita tässä mitään, että mä vien tätä hommaa koko ajan eteenpäin ja niin kuin puhun tästä asiasta. Niin kuin itse mä en voita siinä mitään, mutta mä tiedän sitten taas, että se voi hyödyttää aika monia muita ihmisiä, kun ne näkee, että tällaisia tapauksia on ja tällaista tapahtuu. Niin voi niin kuin hiukan silmät ehkä avautuu ja voi ehkä myös huomata, että jos ne itse joutuu tämmöiseen tilanteeseen, niin että eivät ole niin kuin yksin tämän homman kanssa. Et en mä tee tätä sen takia, että tämä olisi niin kuin välttämättä paras vaihtoehto niin kuin mun kannaltani, lopputuloksen kannalta, vaan ihan muista syistä. No kun eihän kellään muulla edes kiinnosta tuo asia enää. Antaa sen olla. Mm. Lopettaa tuo jankkaamisen. Kyllä ihmiset tietää sen, että sulla oli niitä kuvia. Ja hovioikeus. Se ei siitä niin kuin jankkaamalla, mutta se ei niin kuin vakuuta yhtään ketään. No, Junne Sokka ja Tiina Viikkiä nyt ei vakuuta yhtään mikään tosiasia millään tavalla, että se nyt on ihan sama niin kuin heidän kannalta, mitä mä kerron tai en kerro. Mutta mä aion kertoa, mä aion puhua tästä asiasta, mä en vaikene siitä. Ja itse asiassa mä vähän niin kuin ihmetyttää tämä, mitä Junes ja Tiina niin kuin rupeatte tästä niin kuin selittämään, että miksi sä puhut. Tehän tästä olette puhumaan. Tehän tästä voitte nostaa mekkavaa, oliko se 4. eri teidän videossanne ja Facebook-sivu. Te! En minä. Miksi te niinku mua syytätte, että mä vaan niinku puhun tästä, miksi mä jauhan tästä. Te tästä jauhatte, hei, haloo! Niinku. Sillä on jo nyt jihad päällä, niin se jihadin taso tuplaantuu tasolla 5, nyt se on tasolla 3. Junes, jos on tasolla 3 ja tuplaantuu, niin silloin se on tasolla 6, ei 5. 2 × 3 = 6, ei 5. Senkin sä onnistuit niinku valehtelemaan. En mä tiedä. Mitä tuollaisessa tyypissä pitäisi niin kuin ajatella? Käydään vähän läpi tässä Mäenpään mulle lähettämiä tekstareita, että näette vähän kummoisesta tyypistä on kysymys näin niin kuin viestien määrän ja laadun suhteen. Ja myöskin kellonaikojen aina väliä. Juu, ja Mäenpää ennusti tuomion oleva 7 kuukautta ehdollista ja tuntuva ohessakko. Tosiasiassahan tuomio oli 40 päivää ehdollista eikä ollenkaan sakkoa. Vähän meni pieleen sekin. No ja sitten tää, että Mäenpää niin kuin mun vanhempia jatkuvasti niin kuin häiriköi myös näillä viesteillä ja niin kuin erinäköisillä niin kuin uhkailuilla ja pelotteluilla. Niin. Kertoo miehestä kans jotakin. Joo, ja sitten vielä tämä, että
tämmöistä vielä pukkaa, että tota, iskee vielä niin kuin mun muksujen kimppuun ja mun duunihommien kimppuun niin kuin tällaisella jutulla, niin, jonka siis mä en päite tietää, että tämä on täyttä kusetusta tämä mun tuomio. Silti hän tota, tekee tällaista ja niin tässä taas niin kuin mun vanhempiakin niin kuin piinaa tällaisella jutulla. Ja taas mun lapset otetaan esille ja äidinkin työkaverit ja tällaista. Ja sitten tulee taas jotain näitä ihmeviestejä. Joitakin sait tavata vain sossun valvonnassa. Sen lapsen lapomiehen luovuttaa, sen kieltää lakikin. Siis mitä vittua oli? Ei mulla mitään vain sossun valvonnassa saanut tavata omia lapsia, niin en todellakaan. Ja ei laki itseänsä edes kiellä semmoista kyllä. No anna taas näitä Olavi Mäenpään niin kuin näitä harhoja, että hohoja. Nyt ainakin Rauma vastasi tekee tietyt johtopäätökset. Siis tämmösiä viestejä niinku viestin perään. Niinku täältä Mäenpäältä. Sitten tuli tämmönen uhkailijalta joku viesti. Viesti vielä, uhkailija yksi. Siis mähän en tietenkään saa väittää, että nämä on Mäenpäältä, koska sehän olisi kunnianloukkaus, mutta tota, jokainen voi tietysti tehdä omat johtopäätökset, että kukahan tällaisten viestien takana mahtaisi kaikkien olla, kun kukaan niin kuin ylipäätänsä meikäläiselle tällaisia viestejä tuppailee lähettelemään. Niin aika vähissä on ne tyypit. Tällaisia viestejä tää Mäenpää lähettelee. Ja sitten on taas tämä tuntematon uhkailija, joka... Ja niin, vielä jäi uusin viesti lukematta, eli tämmönen. Niin sitten tässä tää on hauskaa. Mäenpää on edelleen jonkinnäköinen harha siitä, että mä oon tehnyt jotain blogivinkkejä ja niin kuin jotain niin kuin tällaista näin niin kuin hänestä. Haritun puutsari juttuja. Joo, no kyllä mä ihan kaveripiirissä kutsun Mäenpäätä aina kahden kesken ihan Haritun puutsariksi. Että tota, so what? Että tämmösiä viestejä sieltä Mäenpäätä tulee. Niin ja sitten vielä tämmönen, että hän antaa mulle luvan soittaa hänelle. Ajatelkaas, oikein lupa, että mä saan soittaa hänelle, miettikään. Ei niin kuin ihan kaikki ryynit niin kuin laatikossa sano, ettenkö sanoisi tällä tyypillä. Tämmöstä tää tekee. Niin, miettikää vaan, että onko tää niin kuin teidän kannatuksenne tai muun väärti tää mies. No niin, käydään tässä läpi näitä sarjassamme Junes Lokka ei ymmärrä, kun mä jouduin hänelle 10 kertaa selittämään, että minkä takia mä en julkaise niitä mulle näytettyjä lapokuvia. Eli uudestaan ja uudestaan ja uudestaan ja uudestaan hän kysyy samaa asiaa, ja uudestaan ja uudestaan ja uudestaan mä vastaan hänelle, että mulla ei ole niitä kuvia, mulla ei ole annettu niitä kuvia, mä oon kyllä nähnyt ne kuvat kuusteluissa ja oikeudessa, mutta mulla ei niitä kuvia oo, ja vaikka mulla olisikin, niin mä en voi niitä julkaista, koska sitten se olisi taas uudestaan joku lapsipornon alussapito tai levitys tai joku muu. Ja Junes Lokka ei niinku vaan ymmärrä tätä oikeasti. Mä 10 kertaa hänelle vastaan tähän asiaan. Ja hän ei ymmärrä. Vaan yhä edelleen kysyy, miksi en julkaise. Tiina Viik, niin kuin tuosta voi laskea jokainen, niin Tiina Viik, niin 3 kertaa kysyi, miksi et julkaise. Niin kuin. Ja mä sanoin tosiaan heille, että mä julkaisin sitten loppulausunnon ja vastineen ja pöytäkirjat, kun mä tein sen hovioikeusvalituksenkin valmiiksi. Ja sanoin monta kertaa, ja ei mennyt jakeluun sekään. Että tämmöistä sakkia.